Kai paratiisin tarkoitti luoja moreeni kannakselle, mutta Pohjolan kylmyyttä pelkäsi, niin teki ahjon ihmiselle. Oli Hegmanneille taivas tuo koski, jonka voimaa on käyttäneet. Valoi tehdassaleissa hiki ja kyyneleet, vuolaat kuin kosken veet. Sääti Kustaa kolmas asemakaavaa muuttaen parilla tiellä. Ja Tampereen herroilla muutoksen halu on sitkeenä säilynyt vielä. Oli lännessä rajana Pispalan kylä, jossa vieras sai polterin päähän. Ja toisena rajana Damberkoski, joka koskaan ei mennyt jäähän. Oli Finlay